Tässä on tästä mun puomista vielä lyhyt klippi. Eli mulla on tässä edessä hiilikuitu tämmönen vahvike, jonka mä oon varastanut jostain tommosesta sliderista, mikä on jonkun puomin mukana tullut. Sitten mä oon koteloinut sen ripstopilla, ja sitten tässä ripstopissa on mun kierteen poisto, eli tää pääsee pyörimään, jolloin mä pystyn pyörittämään tästä kierteet pois. Jos tulee kierteitä, niin mä vaan pyöritän näin, niin mä saan ne pois, ne kierteet. Sitten tässä on ihan sama kuin siinä backcountryssa, niin tässä ei ole käytännössä mitään muuta kuin kaksi jalkalenkkiä, mitkä heitetään sisään. Mä tein oikein leveet niistä jalkalenkeistä, että ei tunnu kurjalta jaloissa. Ja sit vaan vedetään velcro ihan samanlaiset kuin repuista ja monista trapoista löytyy, niin kiristykset näin. Ja kun tää kiristää näin, niin jos katot sivusta, niin mulla on tässä siis kierteen poistu, niin toisin kuin se metallikoukku, joka ei tee yhtään mitään hyväksi sulle, niin mulla on tässä se, mikä normille trapoissa on siinä chicken loopiseen, se kierteen poistu. Sitten mä vaan laitan tähän ne mun pikakiinnityspalkit kiinni, niin mä saan sen koko setin noin 10 senttiä. Mä saan puomin näin taakse vedettyä ja toisaalta työnnettyä näin ulos, jolloin se mun riit.